enemmän kuin vittu Ois pitänyt. apinoin saatana. Uhu. No vittu taas tuolla Niakarin putos ja pilli. Juu. Pillumehtiä. Sylkäinen. Ne on niinku hyi helvetti. No ei vittu ne niokse. En mä tiedä mutta se kummutetaan tyyppiä mä tiedän. Mä sitä liitoista. Vittu ei tarvitse 3 kertaa työntää mulkku sisään, niin vittu saa ei vittu 7 lankaista. Vittu se on ihan vittu. On ihan oikein, jos sun kieli miehiä, niin sitä pitää lämmitellä. Niin jos on kielimiehiä. Niin mutta jos ei oo, niin se on hänen murreensa. Niin. Joo. Mulla pippeli ei senä vielä sisässäkään, saatana. Kierihän tässä vasta oli niinku. Vittu rupee jäätymään, saatana. Vähän kaikki vielä. Pillun. No muilla yleensä on pillu. On, juu. Hyvä juttu. Mä kerron. Vittu. Toi vitun helppi juttu. Mä nainen kaikkea näin. Mä mies ja se ei nyt sano, että hän jokutelee mitä halus mulle. Mullehan on sellainen pillua ikinä. Mies on totta kai mä oon nähnyt. Tossa on tämmöstä. No, oon mä römpsiä nähnyt, mutta no ei siinä mitään ole. Meitä äijä menee siihen, että vittu, sehän rupes seisoo. Mites tää tyttö, että lähdetäänkö nojaa edelleen? Hirveä kanki pystyssä ja vittu ja muijahan. Ei mutta ihan oikein. Se homma meni. Juu. Hirveä kanki seisoo ja se jukuttelee. Voi sanoo. Voi. Voi. Niin, mitä niinku voi. Ja hirveä kankaa kukaan pystyssä. Puntissa tekoja. Olla jo. Niin, eiku, se meni sitten kyselemään. Juspe, miten se nyt loppuu? Se satu. Ei satuja kerrota, kun sattuu. Hei, tässä on hyvä story. Niin joo. Kun on Tarua, niin kuin sanotaan se, kun naisen nimi on Taru, mutta tiedättekö mitä on Tarun nimi Taru.